Päivää taas kaikille teille siellä YouTuben puolella. Aloitetaan uusi sarja ja se on Hexit. Ja meillä on uusi tyyppikin täällä mukana. Kuka? Sistä. Sano sun nimi! Pilkku. Niin. Saiska. Eli siis joo, aloitettiin Hexit ja... Miksi mä voi laittaa tätä CD-maa? No, kato sitä voi laittaa, että se on Kyllä mä nyt tiedän. No, mites me tehdään alu? Lähetään vaikka vallotaan ensin tätä. No, mä katson mikä tää on. Mikä tää on? Uima allas. Tollanen. Oho, siellä on boksi. Otatko sä boksi, niin mä suojaan. Okay. Lääke. Ai vittu. Vittu mulla on... Ai. Täällä ei ollut oikein mitään, täällä oli vaan nahkeli. Tuumaskeltuu! Vitti kolhit! Vähän karkkuun. Ota ruusut, zombi. Karkuun! Annan horroveita ja... Jotain muuta. Siis... Ei. Mikäs täällä on? Täällä on kaivo. Kylä. Joo. Oh jee. Sepän talo. Ota se set housut. Housut. Ei oo ne kengät. No. Ota. Ai sä sait panoriinsarin. Ai! Älä lyö mua. Se sattuu. Paskaa. Tää helvettiä. Kuka helvetin hyppä sä on? Chesti. Tuu katso mitä täällä on. Jep, siellä on jotain ihan sortaa. Lehmä. Eikö sä tiedä mitä näillä voi tehdä? Ei, että se on kanssa. Aivan mikä? Katella puuta, niin ollaan vaikka yö siinä kylässä. Joo. Hyi jumpe! Mitä? Toi on ruma toi yksi kyläläinen. Sillä paikka. Ei oo. Asutaan vaikka tässä, että tässä on näitä uunia. Mä löysin timanttia. Perkele, jos tää syntyy tulee tää. Ei. Sekään on hyvä paikka. Jumalauta. Ei oo vaikeet. Noin. No mihin se sinne tajut? No niin hienoa. Tää. Laitetaan tänne nää kuitenkin meidän armorit, että jos me kuollaan. Mm. Hei! Laita ne Iron kengät sinne. Ai niin on ne mulla päällä. Että mä oon tyhjä. Nälkä. Onks sulla nälkä? Mulla on lähtenyt 2,5 ruokapalloa. Omena. Eiku siis, niin joo. Noin. Täälläkö me nyt sit ollaan? Täällä me ollaan hyvä, kun kyö jo tullut. Meillä oli pikkunen saari tuossa aluksi, kun toi yksi väri.
En se ainakaan minä ole. Se oli Pirkka. Ja tässä on sulle. Hakkaa puuta. Eikö mä hakkaa villaa? Et me saadaan känsy. Monta villaa sulla on? 2. Mulki. Me tarvitaan molemmat enää yksi. Ei spideria! Apu. Saatana. Täällä 2. 3. Mä tuun! 4. Saatana lammat. Nyt tuli turpaa. Noniin. Mulla kyllä tökkii vähän. Ai! Sori. Mä haen tän täältä. Joo. Tai! Noniin, ota tästä. Ai joo, ei mitään. Minecraft-musat on niin täysillä. Nyt kotiin äkkiä. Creeperi! No, älä välitäs. Nää kaikki on kyläläiset samassa paikassa. Teovi. Ihan sama, olkoon noin päin. Ajatteliko Siiri nukkuu? Ei kiitos. Laita se vaikka tähän näin. Tähän näin. Mä laitan tähän. Noniin. Ei vittu. Näytti jotain elukoita. Ne monsterit on tuo pihalla. Joo. Let me sleep. Saatana me hakkaa sitä turpaa. Sitä vaan. Meneeks hyvin? Kuotaan. Jee, mä pääsin nukkumaan. Moi. Niin. Mennään täällä on uuni, tää pitäis olla tänään. Otan täältä 10 mukaan. Mä tein itselleni mieka. Joo. Haluat sä? En mä ehkä vielä. Ok. Mä teen pikin. Et tappaa ne. Katkaa niitä ovia. Ok. Näillä on ihan suukot hyvät oltavat. Joo. Vittu turpa kiinni, kukaan siellä hakkaa oven. Jumalauta. Mä mennyt Mitä vitsiä? Tää on bossi. Mikä bossi? Ei creeperia. Fuck you. Pimbare bumbare bum. Menikö hermo? Sanoin creeperille. Vilkku, mä oon täällä ihmeen ravinnessa.
Joo, mä tiedän. Mä tipuin aivan tähän veden nurkalle. Mä olin aivan, ei mä kuolen nyt. Mut silti se osui siihen veteen. Sitten. Katso sitä kyläläisen seinästä vähän koppuja. Jää sinä mulkoille. Ota ne kivet nyt. Noin. Onks täällä rautaa missä? Tuolla on ainakin sitä timanttia. TP. Piukku. Haluatko sä tuon kivimiekan? Ei voi mä ottaa, mä tein itselleni kivibigi. Tos. Hankkis me. Mulla on tää Big myös Sport. Se tekee ihan kivasti lämmää. Kuka? Sulla on se Giant Stone Sword. Perkelee. Tää bossi. Mikä bussi? Tää bossivihollinen. Saatana, nyt tuli turpaa saatana eukko. Missä se on? Mä tapoin. Lelkku vähän loppuun. Diamond Boots. Näin. Mä saisin Timo Boots. No hyvä juttu. Nyt ne on enchantettu. Onks sulla ruokaa? Tuolla on Rotterdamia tuolla arvossa. I need to eat it. Joo, syö vaan. Tos. No, siellä sulaa ruokaa myös. Mä meettiin rauta. Hyvinhän tää alkaa. No joo. Oho, täällähän on ruokaa. No. Nyt tuli turpa. Joo, lehmi kuin helvetti. No. No hyvä juttu. Että löydettiin vähän lehmää. Etkä kuole kun kävelee. Täällä on rautana. Löysikö? Joo, 2 paikkaa. Löysimme sitä timanttiakin. Täällä on rautaa, mutta se timantti on meidän lähetetty. Sitten siellä Ravines on timanttia. Joo. Meillä on timanttia. Jep. Mä löysin timanttia. No niin. Joo, hyvä. Tää tarvii. Missä se meidän koti nyt on sitten? Se on niinku tuolla vasemmalla. Joo, tuolla. Näkyy mapista. Murhaa sä niitä mobeja. 18 vihviä kotsaidaan full, mutta Leatheraana. Ok, paljon sulla on? 36. 38. Kaksi. Seitsemän. Sulki ja munia ja kaikkea mahdollista. Mä menen nyt hakkaan niitä dimangeja. Joo. Mitäs sä teet täällä? Häivy sinä. Mursukakka. No. Jahtaama. Siis siellä Ravineski on sitä timangia. Joo, sä sanoit. Varmaan aika montakin kertaa on sanonut, mutta sinne pitäisi sitten päästä jollakin tavalla. Tavalla. Onko sitä ruokaa siellä uudessa? On siellä. Joo, hyvä. Tai kun mä laitan ne sinne chestiin. Voi jumata, timanttia on paljon.
Bro. Mä menen nyt taikomaan jotenkin ne sieltä ravinnesta ne timantit. Toihan ruuasta mukavasti ei ole enää pulmaa. Onko sun ruokaa hyvin? Söstissä on niinku se melkein stäkki. Ei. Come on. Voi. Ei! Joo, täällä ravinnassa. Ootko? No. Mä löysin toisen läjän timanttia. Missä se on täällä? Tuollakin on timanttia. Täällä on aika paljonkin timanttia. Onks tossa skeletto? Ei. Tää hakkaa lasuliikin. Saa lasuliikin. Häh? Hakkaa lasuliikin. Mistä on tehty armori. Mikä on lasuli? Lapislasu. Saako siitä tehty armori? Joo, mun mielestä sit saa tässä kodissa. Ei, sinne tulee vettä sinne alas, että pääset ylöskin. Perkele! Joo. Klementti. Se on hyvä. Mitä se ei ole niin paljon sellaista? Miksi se on muualla? Tota oli vaan yksi. Vois ottaa ton Ironin. Onko sulla video päällä? On. I'm going outside. Sit saakin, sit saa armorin tehtyä lapislasuista. Sit saa jokun rokin tehtyä. Joku lapislasuille rok. Joku lyömistä. Ado. Ado. Siellä on 7 pihviä tuolla nää arkussa. Jos teet. Jotain. Vois katsoa, että lähtis vallottaa sitä paikkaa. Mitä paikkaa? Joka on tuossa meidän naapurissa. Siitä. Ei verkkaat. Kyllä. Izze. Tossa. Sinä arkun keskellä. Mä katon yöt. Se on nukkuu. Niin. Mä synnyin tähän näin. Mitä?
Oi vitsi. Häh? Ei kun venää. Mä teen mulle paremman miekon. Joo. Alkaa siellä skeleton boss. Mikä miekka sulla on? Häh? Big Sportti. Mikä Big Sword? Ohohoho. Ohoho. No, Live metallia. Niinku. Living metal. Pikaksen. missä se chesti löysi? Ei vaan tapoin tästä bossia. Sen takia mulla näyttää saatana patterin kädessä. Hei muuten, näytä sitä pikaksen. No tämmönen. Niin mulla on sulle tollen. Ohoki. No mihin me mennään? Tonne. Mä valvotaan tää tästä. Mä oon hakannut tätä alhaalta. Ota, mä järjestän. Mä saan paremmin tapettua. Ei toi chesti on. Oot sä ready? Noniin, valmis. Valmis, pääsee ylös. Siitä. Kamikaze Creeper! Ole. Otitko sä sen chestin jo? Sitä ei ollut. Apu! Oho, anteeksi. Ei mitään. Me vaan. Tulee puuttua niitä ikuja. Saadaan vähän tavaraa oli. Hakkase. Siellä oli vehnää ja arroveita ja siidejä ja apple. No. Come up with me. Mobe ei vaan puuttaa. Rikonneet. Hei, zombi! Paska. Tää oli ihan paska löytö. Mä katoin nää ylhäältä olevat chestit nää. Ei mitään. Kaikkea ironia. Ei yhtään niinku mitään järkevää. Ironia ja kaikkea tällaista oli. Mitään muuta. Tässä on spot. Ai tää on allotettu. Ai johdetaanko alas? Häh? Meneekö ihan alas? Mä oon jo. Ei mene alas. No niin, katsotaas. Mappi auki. Okei, mulla on se vanha mappi vieläkin. Onko? Oh. Mihin sä oot? Mä olen menossa. Sähän kerkesit. Sun pitää saada se privaterenki kolmoselle. Niin. Häivys sinä kyläläinen siitä. Mä lähden kattoo vähän eteenpäin. Mä merkkaan tämän mappin. Mä tuossa markkaan koti. Se on merkattu omaa mappia, että se menee kotiin.
Jes, mä löysin lisää timanttia. Joo. Ting. Vain 3. Tuo airon. Juu. Löysin jonkun jättimäisen puun. Joo. Hakkaat vaan yhden blokin alhaalta tuolla kirveellä, niin menee koko puu. Mä tiedän. Ota. Kamma järblog. Niin, saihan. Näin, joo. No huhhuh. No. Tuli kyllä aika paljon puuta tästä. Paljon. Ootas nyt kun mä otan nää kaikki ja lasken. Stäkkiä 15. Missä sä oot? Täällä menossa ylöspäin. Mä varmaan rupee lopettelemaan pian. Tää? Lopettelen pian. Miksi? Siksi. No vitti tällaisia hirveän pitkiä jaksoja tehdä. Siis lopettelet kuvaukset. Niin. Jatketaanko sitten? Joo, mä meinaan ne vetään aamukalaja, missä mä oon. Löysin kaivu. Tai on kuvaa. Näin, nyt meitsi on täällä meidän kotona. What? Why you left? Mä kaahtu. Kun siihen spawnasi joku iso juttu, niin tuossa kaahtu. No ei se haittaa, se olisi nyt varmaan sitten, että moro!